No niin, tässä meillä erätauko haastattelussa numero 43, Jallis Harkimo. Pelistä sivussa tänään, kerrotko vähän miksi? No vähän kolahti tuohon jalkaan tuossa noin pari kuukautta sitten. Sen takia edelleen sivussa. Kyllä. Onko odotettavissa, että palaat jälleen vielä kevään aikana? No kyllä, nyt jalka on tuntunut sen verran hyvältä, että kyllä se on. Mut revitään vielä sinne playereihin, ratkoa pelejä, mä luulen näin. Selvä juttu. Sitten illan peliin. Tässä on kaksi erää pelattu ja Kolit johtaa 1-0. Miltä näyttää? No, eka erä oli vähän sekavampaa, mutta kyllä tokas erässä ote oli selkeästi meillä. Se vähän varmaan sekoitti myös peliä, että tuo Bamse sai aika kovaa osumaan siinä siihen heti alkuun, mutta onneksi jätkät pystyi kerään hyvin itsensä. Ja sitten on ollut ihan meidän peli sen jälkeen. Kyllä. Kerropa tuosta maalista vielä. No ihan varmaankin kauden hienompia siinä oli. Kalle oli ihan loistava vanha-aikainen oppikirjan mukainen 3-2, josta itse maalin taakse ja sieltä sitten vanha-aikaiselle kädet kattoo. Niin, noin tapaa mennä yksi per kausi. Oliko tämä se yksi nyt vai tuleeko näitä lisää? Mä luulen, että kyllä näitä tulee lisää. Kyllä sitä on sen verran hiottu. Kyllä näitä tulee lisää. Viime kaudella taisi olla yksi tällainen näin ja sitä yritettiin moneen kertaan Kalle tehdä uudestaan. Joo, tässä, mutta monesti harjoittaja, mutta ei tarvitse kerran tosissaan mennä. Kyllä. Tällä kaudella uudestaan. Ja miten kolmanteen erään luulet, että mitä tuolla kopissa puhutaan nytte? Varmaan terotetaan ihan perusasiat kuntoon. Ja samaa painet niille pakeille, ne on siinä vähän hukassa. Mä luulen, että sillä 3 pojoa on meidän. Kyllä. Minä kiitän tästä näin. Kiitos.